Hyvää päivää, Morsoni. Me nyt on aika esitellä uusi auto. Minun lempimerkki vielä kyseessä. Ja vielä varkkuna. Se on iso plussa. Ja tälleen. Enikkä, saako esitellä? Mazda 626 varkku. Ennen käyty autoliikke Baskosta. Ihan siisti. Syrjätettä pitkin ajettiin, niin tuli tätä rappaa tähän. Pitää pesästä tänään sankoa, kannattaa vettä ja tälleen. Iso tavara tilakki on. Tällainen. Pyrjö Laakkosen entinen auto. Ja hänen vaimonsa Kemi. Sieltä. Ja imuroja. Kuupäivä. Ei ole henge hätä. Tällainen ytistä automaatti. 8 konana. 4 kertaa sähkölasit. Tähän moottoritilaakki tästä. Tällainen. Ihan sutkut siisti. Sisälläkin. Ottakaa hetki. Tuossa on öljytikkökin. On öljy. No. Tästä tein itselleni käyttöauton. Helmoja hitsata. Ja tota lokaari. Ja sitten katsastukseen. Silleen. Mutta tällainen Mazda on tällä kertaa. Nyt en vaiha. Tämän pidän itselläni. Laitellaan tää pikkuhiljaa. Eiku morjens.